Jodi Sarampettä moro, jatketaan yhden läpi peluuta ja viime kerralla hoidettiin Elite Fouri, että löytyi toi vesikouluttaja, tulikouluttaja, stiilikouluttaja ja dragonikouluttaja. Ja tota niin, tämän kaverin nimi oli Siebold, tuolta löytyi Malva, tuolta löytyi Wikströmi ja tää oli joku Drasna tai joku vastaava. Ja vaan, en tiedä ketä kiinnosti, mutta halusin kokeilla, että muistais meitä enää, vaikka mä herkorahin sen aikaisemman jakson tuossa pari minuuttia takaperin. Ja sitten semmoisen faktan huomasin, että meidän kaikki reelkäänit on käyttämättä, mutta mä ajattelin, että ei laita niitä ollenkaan, koska mä olisin voinut laittaa ne sinne grindausvaiheessakin, mutta mä unohin, ja ne nyt on täällä, että mä voin vaikka heti kun tuon liigaa lavoittaa, mä vaan tykitän nää mun tiimille, että jos siellä aftergameissa ovetaan matseja, niin ne saa mun puolesta mennä niin helposti kuin vaan voi mennä. Ja PP-appeja meillä on pari kappaletta, ja mä ajattelin, että tykitetään nyt vaikka, otan niin ainakin tuohon psykikkiin yksi kappale, ja laitan vaikka Shadow Ballia kans, ja sitten voitais laittaa vielä, laitan vaikka Niken Grantsiin. Ja mä vaihoin ton Tuikun Heldaitemin Charcoalista Mindplateen, koska mulla on semmonen muistikuva, että tässä lopussa me tehdään psykik-tyypin iskuilla enemmän kuin tuolla Flamethrowerilla. Teemme, no Flamethrower oli hyvä tuota steeliannua vastaan, mutta nyt me ei taideta enää välttämättä tarvii niin paljon tulihyökkäyksiä. Ja sitten ne muuta, kun ovi on auki, lähdetään liikenteeseen. Lähdetään katsoa, mikä täällä on homman nimi. Radiant Chamber. Tää on näyttävän hienon näköinen paikka, mutta niin kun vitosikäinen tyyliin myöskin, niin täällä ei oo hyvä championi. Vähän harmittaa, että nämä championit on ollut mitä ollut tässä. No, Blackissa ja Whiteissa on se apinamies. Se nyt oli joo, ihan sama. Ja sitten Black and White kakkosessa, ei, siitä ei puhuta. Ja sitten tääkin joku random idoli TV-elokuvatähti. Tänne, että miten sulla olisi aikaa olla championi ja miten sä oot ehtinyt olla championi? Kun tää ei kuitenkaan oo kovin vanha, että toi näyttää hitto niin kuin alle 30-vuotiaalle ainakin, jos tekis mieli sanoa, että näyttää heitä 15-vuotiaalle. No, you are that child I spoke, että Lumbeessa City ja Commerna City, jees. Herra Augustine, kuka hitto, okei. Okay. No, selkee. Tää se ei mennä edes tunnistaa, kuka me ollaan. Anna kuka muu mukaan. Nyt viitti, hei. No, ei, mutta kun lähtää liikenteeseen. Oho, no nyt oli kyllä hienon näköinen liike. Tätä mä oon kuullut oikeesti pitkään aikaa tätä biisiä. Dianta, Pokemon, Leako ja Champion. No niin, nyt alkaa muistua meille, mikä on tää biisi on. Ja nyt on kulmakarvat häiritsee minun ihan uskomattoman paljon. Täällä on muuten niinku vaaleet, kasvonpiirteet ja muuten, ja vaatteet ja muuta. Ja ihan mustat, noi kulmakarvat. Ja näköjään kannatti laittaa psykikkiä, nimittäin tää tulee heti ekaan havlukkaan, että mä päästään sitä käyttämään. Ja sieltä tulee X-Kissor, joka ei oo stabia, joten ei tunnu missään. Ja näköjään myös tuli resistaa sitä ihan kivasti. Niin, ei muuta kuin havlukka pakettiin siitä. Ja nyt huomataan heti, että levelit on toi on vissiin, toi havlukka on sen eka Pokemon, ja todennäköisesti on myös sen huonoin. Että muuta on ainakin pari leveliä parempia kuin mitä meillä on. Ja Tyranturm on seuraavana. Se oli Dragon ja Rock. Joten. Mitä me haluttais kokeilla siihen? Voisin periaatteessa barbaari ehkä ei. Kun mä en ole varma, että kumpaa megaa mä haluun käyttää tässä matsissa. Okei, laitetaan herkku. Mä en osaa oikein nyt päättää. Ja kuitenkin haluan käyttää mieluummin spesiaaliskoa kuin fyysistä tohon Tyrantrumiin. En tiedä, olis tuolla yhtä brutaalisti ne defenset kuin mitä Rampardoksella on, kun sillähän ei oo defensejä. Niin tollanakin saattaa olla jonkun verran defenseen, mut no, special defense näköjään on ihan samanlainen kuin muillakin rock-tyyppipokemoneilla, paitsi Probopaxella. Aurorus. Sillä on näköjään molemmat fossiilit. No sitä varten me voitais ottaa barbaari. Koska hitto, en kyllä muista ihan tarkkaan, että oliko toi oli vissiin rock ja ice. Kun hetken ollut miettimään, että oliks fossiilit aina dragon-tyyppiä, mutta siis ne onkin aina rock-tyyppiä. Ja sitten. Mitäs me laitettais tuohon? Tuo on Rock ja Ice. No, meillä on Stab. Stone Edge, joka on superia. Kyllä, sinne meni. Siinä on jännä, että miksi fossiilit on aina rock. Että johtuuko se, että ne eli silloin joskus kivikaudella ja sinne kuoli, niin sen takia ne on
rock-tyyppiä. Vai että koska ne herättiin fossiilista, niin jäi jotenkin se kivityyppi. Et en oo varma. Ja en tiedä, meinaaks ne ikinä sitä selittää, mutta oli miten oli, niin ne meni tosi iisisti, kun me löytyi superit ja niillä ei enääkään ollut mitkään ihan ultimaattisen huippu defenset. Ettei tulee core case. Olemme vissiin ainakin kerran nähty tuo aikaisemmin, että heität ihan uusi Pokemon enää tässä vaiheessa, mutta hauska joka tapauksessa. Ja jännä miten paskat defenset näillä kyllä, että kun me ollaan edes about saman leveliseen, no ei enää yhtäkkiä maahan mitään. Että niinku pari jaksoa takaperin me vaan niinku otettiin vitusti turpaan. Nyt kun meillä on niinku, no ollaan me edelleenkin nyt pienempi levelisiä kuin tää championi, niin tää menee nytkin on niinku huomattavasti helpommin. Nyt tulee Goodra. No tuolla oli kyllä ainakin HP:ta reilusti. En tiedä miten ton defense statit sit meni. Ja sitten tulee Focus Blasti. Okei. Okay. No. Ei ollut stabia kuitenkaan, niin ei tehnyt sen enempää. Vaikka on toi yli puolet kuitenkin aika rankka damage. Ja me saatetaan nyt Leftoversin takia kestää ehkä toinen hitti. Katsotaan. Toikaan ei lähtenyt vielä hiilaamaan, koska se menetti vaan puolet HP:sta. Ja jos me kestetään tää hitti, niin yes, yes. Ihan hiton hyvä. Nikke hoitaa homman kotiin. Noin! Täydellistä! Toi Leftoversi pelasti meidät. Tai no siis Nikke pelasti Leftoversi auttoi asiassa. Saatiin lyötyä just sen verran, että se ei hiilaa. Ja sen verran kuitenkin, että me jäädään itsekin henkiin ja että se kuolee kahdesta. Ja meni kaikki aika täydellisesti tossa tapauksessa. Ja vaihdetaan nopeeseen ja vedetään kans Mega, koska tuolla Gardevoirilla on myöskin Mega. Niin katsotaan, että kumman Mega on parempi. Jotenkin oli pieni muistako, että olisi ollut yli Shiny toisen Gardevoirin, mutta ei se sitä ollutkaan. Kun se Shiny Gardevoirin make-up-systeemi on kyllä ihan tyylikkään näköinen, kun se näyttäytyy jotain hiton röyhelöiseltä häämekolta. Että se on musta siinä Shiny-versiossa, niin se on ihan tyylikkään näköistä kamaa. Ja sitten muuten kun Mega tulille ja hyvä kun ei olla käytetty. Tässä matsissa ainakaan vielä kertaakaan, niin tuo animaatio näkyy vielä ihan kokonaan. Eli sit on ihan tarkoituksenmukaisesti, että se tässä championimatsissa näkyy kunnolla. Ja sieltä tulee Mega Gardevoir, sen rinnassa olevaa piikkitsydeemiä mä kyllä en ymmärrä. Mutta emme tarviiko mun ymmärtää kaikkea maailmassa ja Iron Head ja okei. Okay. No se oli helppo championi. Ne oli jopa vaikeampia noin sen Elite Four-tyypit. Mut tää meni oikeesti aika helposti. Mut meillä on kyllä niinku tähän loppukohden, meillä oli oikeesti hyvä tiimi. Tossa alkupuolella minun pelotti, että pääsääs viikinä tänne asti tällä tiimillä. Witnessing the noble spirits of you and your Pokemon in battle has really touched my heart. Voitko lähteä? Niinku vittuu tää vaikka. Ja nyt katsotaan kuinka hyvin mun muisti pitää paikkansa, että tässä oli ihan vitusti kamaa. Vielä ennen kuin me päästään niinku periaatteessa lopettamaan tää. Choked up that it's hard to know what I should say. It's good enough to be champion. Wonderful Pokemon. Mä en tiedä edelläkään kukaan Augustine. Onks se niinku ton Lysandren joku niinku etunimi? Tai no ihan sama. Vai ei kun se on Sykamoren etunimi, joo. Kun niinku Augustine professor Sykamore, aika monta termiä käytät samasta henkilöstä. Lumiose sitten ready for new champion. Okei, okay, niin siellä on jotkut bileet siellä Lumiosessa ja kyllähän me nyt mennään, kun kerran pakko on. Ja ihan älyttömän hieno tää lattia. Mä en saa oikeesti huomannut, että siinä on kaikki, niinku kaikkien eri tyyppiä tuo logo. Että on siellä vähän edesin kukkia. Tosi hieno tää huone kyllä. Ja tähän sopii taas se, että hieno huone, huono hahmo. Sopii täydellisesti. Okei, okay. Oli näkään pakko tallentaa, mutta siitä ei kuulunut tallentamisääntä. Hirveä paranoia, et se ei tallentanut oikeesti, kun ei kuulunut blym. Hirviärre. Kalleusarikki on Hall of Fame. Tää on kyllä hienon näköinen huone tämäkin. Oh, jes, jes, jes. Ja nyt katsotaan, miten hienon näköinen tää Hall of Fame sydämi on tällä kertaa. Se on kyllä, että jos jotain pitää kehua, niin jokaisessa Pokemon-pelissä on aina parantunut, että miltä se Hall of Fame näyttää. Takaisemmin se oli vaan, että siinä näkyy se Pokemonin kuva. Niin nyt se oli jotain animaatiota, jotain hienoja väriefektejä ja sun muuta kivaa, niin tätä aina kattoo erittäin mielellään. Suurin osa meidän Pokemonista on Pokepalloihin, kun me napattiin kaikki niin pelin alussa. Ja se toi Luxury Ballikin voinu olla Pokepallo, mutta mä halusin vaan nappaa Swagin tohon Luxuryyn. Ja tuikku kuusi neppa.
Parkour-kuusneppa. Nopee kuusneppa. Nää on kaikki kuusneluspelejä. Nikke kuusneppa. Neitori kuusneppa. Hergu kuusneppa. Okei, kaikki oli level 64. Nyt kun oikein pääsin kehumaan, niin tää itse asiassa oli aika laimea tää Hall of Fame-juttu. Muistaakseni Hall of Sapphiressa ja Omegorbissa oli hienompi. Mutta, no ainakin joissain pelissä oli hienompi, mutta tää oli vähän tämmönen, että okei, kaikki Pokemonit, no niin se on siinä. No, oli se silti ihan kiva. Ei siinä mitään. Few days later, Crowds of People gathered in Lumia, sitten to celebrate 5 Defenders of the Kalos Region and cheer for this new champion rampage. Eli noi mun kaverit on jotain Defenders of Kalos. Vähän harmittaa, että mun kunnialla tällä, tämän mun saavutuksella tää muutkin ratsasta ja tuo animaatio näyttää hirveelle, mitä nuo muut kävelee tästä. Näköjään ainoastaan mun jalat on animoitu kunnolla. Ja tää graafisestikin näyttää tällä hetkellä ihan vitu paskalle toi, kun ne seoskelee tossa, että ne onnistuu tekemään niin tää näyttää hyvälle, mut sitten tuo äskeinen ei näyttänyt. Hirto Celebrate your achievements. Aika jännät kunnon bileet aina, kun joku voittaa liigan. Honor of Kalos for the bravery you show, Team Vlare. I'm so proud. No niin, nyt tuli se flirt-option tähän näin, ja sit lähdetään liikenteeseen. I'd like to say... Hasta la vista, baby. Vetä se ton vaatteet pois. Thank you! No, kiitos. Yritin kuulostaa siltä Legend of Zelda Beatleltä, mut se nyt ei ole lähtenyt liikenteeseen niin hyvin kuin mä ajattelin. Ja oho, se on päässyt linnasta pois. Sen kunnes voi ottaa Pepsodenttia. Vai että oikein matsi? Huhhuh. Onks sulla mitään muuta Pokemonia kuin se kukka? Jos ei, niin tää tulee olemaan nopea matsi. Sä oot kyllä ihan vitun iso jätkä. Mä oon sinun niinku melkein mun iästi. Niinku about. Että ei muuta kuin homma tulille. Ja tää on salijohtajamusiikki. Ja on sulla näkään 3 Pokemonia. Ja se Pokemon, mitä mä tuota liigasta just äsken haukuin eniten, tulee ensimmäisenä. Silleen vähän hauska yhteen sattuma. Tänäsäkin, miksi se on pistänyt tälle Torkoalle? Kuvastaako se jotenkin ton sitä luonnetta jotenkin tosi hyvin? Vai miksi toi on pistetty, kun sitä vastaan taisteltiin niin kuin alle puoli tuntia sitten viimeksi? Sitten tulee Golurkki. Onks tääkin, no toi on tommonen muinainen Pokemon, niin sen ymmärtää ehkä sitä kannattaa, että minkä takia se on tolla noin. Katsotaan, voidaanko voittaa tää koko matsi tuikulla. Se on sitten ihan hauskaa. Mutta nyt kyllä vähän näyttää sitä, että ei välttämättä, koska toi Phantom Force-systeemi tekee ihan vitusti damagea tähän näin. Joten voitais itse asiassa ihan vaan vittuilun vuoksi ajetaan Pokemoni. Ei kannatte tos ollut oikein hienoa voittaa tuikulla tää. Näytän kaikki 3 Pokemonia, mutta ihan sama. Sieltä tuli heti toi isku, mitä me ei pysty väistämään mitenkään. Mutta onneksi Nikke ei kiinnostanut yhtään, että sitä lyötiin vähän takahuoneeseen. Ai, mutta kun hoppa, että vähän lisää, ei tullut missään ja sitten... Ei mitä vittu, mä painoin Brick Breakin. Okei, come on slam! No, ihan rauhassa. Mun piti painaa Ice Punchia tai Crunchia ja mä menin painamaan sitä välistä Brick Breakia. No sen sitä saa, kun rämpytän ruutua ihan mielettömästi tässä koko ajan. Siis tälleen tök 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 koko ajan, kun odotan, että nää tekstit menee nopeammin. Ja sieltä ei muuta kuin HP:tä lisää. Sanoisimme tästäkään matsista expaa ollenkaan. Ei näköjään. Sigilyf. Eikö sulla... Niin sulla ei ole sitä kukkaa tällä hetkellä. Vaan se oli, että se ilmestyi tyyliin... Niin, iso spoilata. Joo. Se kukka ilmestyy tän matsin jälkeen tänne näin. Mut kai no joo, kaikki on olevina vissi jotenkin muinaisin, kun no kilpikonnat elää ihan vitun kauan kai. Se oli ehkä se juttu. Ja sitten Sigilyf on kanssa tällainen muinainen, joku hitoin harava hässäkkä. Ja sitten Golurkki on kans joku muinainen kiviajan mekka systeeminen. Ne on kaikki vissiin vaan niinku tosi vanhoja Pokemoneja. Ja sitten on myös se kukkatsydeemi. Miksi tää musiikki jatkuu tässä vieläkin? Ja tää loppu vähän tolleen, että et ees sanonut mitä olit vaan, että oho, kuolin. Ei kun siis hävisin. Okei, no nyt se sitten loppu. Vähän oli kiusallinen tilanne. Kiitos paljon, kun taistelit kanssani, että nyt tuntuu vapaalta. Okei, sit sä lähtee lomailemaan vai? Free from the part of me.
Miradin sanoo, että part of meitä palattaa ultimate weapon. Yes. Niin, elikkä tämä on se. Ei ollut mikään yllätys. Kukaan ei ole yllättynyt. Tää oli vähän tällainen, että tulen kertomaan asian, jonka kaikki tietää. Mut nyt sieltä tulee vihdoinkin se floitti takaisin, kun se, että hei, tappelit uuden championin kanssa ja huomasit, että sinun sydän onkin puhdas, vaikka tapoit ihan vittusti jengiä, kun resurrehtasit minut. Mut toinen jännä, että on kukkaan erinäköinen kuin muilla Pokemon, niinku tolla, mikä hitto toi Floette, Flabebe, Florges, eli se on vissiin Floette toi Pokemoni, joo. It's been vitusti vuosia. Tää on se meme. Floette. It's been 3000 years. Ihan hyvässä kunnossa, onko tää jätkä pysynyt. Mut siis tää, että nyt se niinku kertoi vihdoinkin, että tämä oli se heppu, mistä on koko pelin ajan puhuttu. Niin mitä vittua. Kukaan ei oo yllättynyt. Ja se on oikeastaan se juttu nimenomaan, että kukaan ei oo yllättynyt, että toi on vittu 3000 vuotta vanha jätkä. Ja niinku, jees jees. Man who loves Pokemon with all his heart. Jees. Very nice. Tää on kyllä hauskaa, että näkyy tää oma hahmo näissäkin kutskeneissa kunnolla. Tätäkin voitais harrastaa myöhemmissä Pokemon-peleissä enemmänkin, jos ne ei poista tota vaatesysteemiä tulevaisuudessakin. Jos poistaa, niin tulee tosi paha mieli. Ja onnes tota Dexioa ja mikä hitto tuo toinen tyyppi olikaan, niitä ei näkynyt yhtään tuossa kutskeneessa muuta kuin tuolla taustalla. Ja toi on varmaan se, mikä hitto olisi tuo Fledglingi. Toi oli se, joka näkyi siinä pelin alussa varmaan. Tämmönen hieno alku- ja loppuhäivytys. Ja siinä oli niinkin hauskasti, kun se pelin nimi menee. Kensukin morja sieltä löytyy ja kaiken näköistä herkullista ja kyllä me nyt nämä lopputekstit katsellaan ja sitten oiskin vuorossa tämän jälkeen aftergame ja mun täytyy sitä varten vähän researchaa, että mitä siellä oli muuta kuin ne megakivien hakemiset. Ja se tulee olemaan vähän vittumaista, kun mä en haluaisi mielellään siirtää tuota 3DSn kelloa, koska se tuhoaa mun kaikki muut pelit. Pelaan useampaa peliä, missä se kellon siirtäminen niin kuin on tyyli ydinpommi. Niin ei viitsi sitä tehdä, niin täytyy jonain iltana hoitaa sitten se homma. Ja että pystyykö se kaikki megakivet saamaan sen yhden tunnin aikana, koska siinä saattaa olla vähän kiire. Mä en muista monta niitä nyt on, mutta se on sitten joko seuraavassa videossa tai sitä seuraavassa. Tämä on sitten vielä lisäksi se Luukkeriin liittyvä sivutehtävä juttu tuon Lumiosessa. Niin ne on ne kaksi, mitkä mä tiedän, että tässä on aftergameissa. Ja että lisäksi tästä aukeaa nyt se kaupunki, missä toi Serena ottaa matsia sunkaan joka päivä. Ja siellä taisi olla semmonen talo, missä pystyy vetämään jotain matseja kanssa, se Pokemon Mansioni tai joku vastaava. Sinne mä en tuu hengailemaan, että se on niinku tylsempi versio niinku se Battle Frontierista, että sieltä voi ottaa matseja. Ja vissiinkin, kun sieltä menee tarpeeksi pitkälle, niin pääsee tappelemaan tuota Dianthiaa vastaan uudestaan, kautta joutuu. Ja tässä XSY:ssä ei ollut muistaakseni sitä uutta kierrosta Elite Fouria vastaan, kun oli jo niinku valmiiksi noinkin isolevelisiä. Niin silleen harmi, olisi tavallaan ollut hauska, mutta toisaalta me ollaan nyt nähty jo näitä kaikki Pokemonit, että niillä olisi varmaan ilmestynyt 2 Pokemonia lisää kaikille ja joku 5 tai 10 leveli lisää, niin se on ollut tietysti vähän, että ei niin tärkeä juttu, että se nyt sen Alfa-Safarin kaa, kun siinä ei ollut enää muuta näytettävää, niin näytin sitten siinä, kun siinä aftergameissa ei ollut mitään muuta kuin se Delta-episodi. Ja no eipä tässäkään nyt sen kummempaa sitten enää ole, että me about tiedetään jo, mitä näissä parissa vikasjaksossa tulee näkymään. Ja en muista ollenkaan, että minkä mittainen se Luukkeri-juttu oli. Ja että kuinka perseestä se on, kun se ei ollut muistaakseni ihan kovin siisti juttu. Mut Luukker on ihan kiva jätkä, niin kyllä me sen mieliksi käydään ne hommat hoitamassa. Mut mä selvittelen ne vielä tossa ennen kuin jatketaan tätä sitten. Ja sen verran mä tossa kattelin ennen kuin mä rupesin rekordaamaan näitä pari niinku tätä Elite Fouria ja Championia, että tästä tulee mun pisin Pokemon läpipelu ikinä, josta mä oon vähän yllättynyt. Ja tässä on ilmeisesti niinku ranskaksi ja englanniksi tekstit tähän biisiin, jossa ei lauleta ollenkaan. Okei, mikä siinä? Niin, tää on, tästä tulee pisin läpipelu
Pokemonista, mitä mulla on ikinä ollut mun kanavalla. Joka on aika yllätys juttu, koska mun mielestä ei ollut kuitenkaan ihan järkyttävän pitkä peli. Se oli vaan vissiin sitä, että ne routat oli niin pitkiä ja sitten mä vasta tässä ihan loppupuolella aloin leikkaamaan muutamia matseja pois. Ja se oli oikeastaan vaan sen takia, että nämä jaksot ei venys kaikki aina niin kuin 50 minuutin mittaisiksi. Kun tää on jakso 41, ja jos mietitään silleen fiksusti, niin jos se Luukkeri juttu vie yhden episodin, sanotaan kuin Delta-episodi vei, ja sitten ne Megakivet vie toisen, niin tää on 43 videoa, ja toi Platinum, se ihan alkuperäinen Platinumi, ja sitten se Soul Silveri siihen perään, niin ne oli vissiin kanssa molemmat 43 jaksoa pitkiä, mutta ne jaksot on 10 minuuttisia. Tai 15 minuuttisia. Ja nämä jaksot on vähintään 15 minuuttisia, parhaimmillaan 50 minuuttisia. Niin vaikka mä nyt enää jatkaa sitä yhtään, niin tää on jo todennäköisesti pisin läpipelua Pokemonissa, mitä on tullut tehtyä. Ja kyllä se niinku siinä määrin huomasi, että mun meni tosi kauan aikaa tän rekordaamiseen. Mut tää oli kyllä tosi hauska niinku käydä uudestaan teidän kanssa läpi. Tätä oli tosi hauska pelaalla niinku kahden vuoden tauon jälkeen, kun mä en ollut tän X ja Y:n julkaisun jälkeen mennyt kertaakaan tätä sen jälkeen läpi. Et mä olin pari kertaa yrittänyt Nuzlockea, mutta se oli enemmän tai vähemmän mennyt aina perseeltä. Ja sitten mä päätin, että mä mieluummin resettaan tän Y:n ja tein tästä läpi peluun, kun sitten samaa aikaa sain ne kapturivehkeet hommattua. Ja nyt alkaa olemaan vähän enemmän kieliä kuin pelkästään kahta tuolla alaruudulla. Jotain 100 ja joku jännä numero ja jotain hymynaamoisella on kanssa tarjolla. Mutta ei tässä, mä en tiedä, että rupeeks mä nyt selittämään mitään semmosia superjänniä lopetus, että kiitos paljon katsomisesta. Totta kai mä kiitän, että jos tähänkin asti ootte jaksanut katsoa, mutta tää ei vielä lopu tähän tää läpipeluun, niin ei oo vielä semmonen finaaliepisode. Ja minusta tuntuu, että nää alkaa kohta loppumaan nää lopputekstit, niin tosta vaikka huikka Pepsi tähän väliin. Niin minusta kyllä vähän näyttää sitä, että tää loppu ihan just tää lopputeksti sydämi. Joo. Onnistuin taas höpöttämään sen aikaa, ettei tarvinnut leikata tästäkään ollenkaan pois. Ja tossa näkyy vielä meidän talo. Ja onko se Raiho nyt tossa pihalla vai onko se lähtenyt niinku, onko se niinku kattoo jotain jäkistoa sisällä vai? En tiedä. Ne onkin, se on tosta vissiin hävinnyt, kun ei se tonne tolvan taakse kyllä pysty mitenkään menemään piiloon. Katsotaan vielä nyt, kun nämä sydämit tästä häviää, niin okei, näkee taas tallentaa ilman sitä tallentamisääntä. Hitto, kun tukee pahaa. Okei, ihan hauska, että tuli tämmönenkin kohta vielä, että joku fin, mä antaa, että vähän tylsä, mut tää musiikki on tosi tämmönen lepposa ja mukava ja näin poispäin. Ja nyt minusta tuntuu, jos me painetaan nyt tän A:ta, niin tää heittää meidät sinne huoneeseen ja hommat jatkuu siitä. Joten lopetetaan tää jakso tähän näin, ja ensi kerralla on sitten luvassa aftergameä, joko Megakivien metsästämistä tai Luukkeria, tai sitten jotain muuta kuin, jos mä oon unohtanut jotain. Mutta ei pitää tätä sen enempää. Kiitos tosi paljon kaikille, ketkä jaksoi näinkin pitkään aikaan olla messissä. Elite Fouri, Liiga, kaikki salit, kaikki voitettu, ja sitten on enää periaatteessa nämä herkuttelut tähän lopuksi tähän päälle, ja mennään katsomaan, jos me ostaa joku hieno ruuttopaita vielä tässä sarjan lopuksi. Jees. Ei muuta kuin sammoriessa.